Itse olen tykännyt tästä sen takia, että Punainen Risti kouluttaa meitä tosi hyvin ja niin kuin semmoisiin olennaisiin hyviin asioihin. Minunkin kaveri- ja tuttavapiiri on laajentunut ympäri Suomen, etelästä Lappiin ja länteen. Mukavaa porukkaa, elinikäisiä ystäviä, mikä on mun mielestä erittäin tärkeää. Pääsee uusiin paikkoihin ja todellakin tapaa ja saa ystäviä. Ja huumori on näissä hommissa niin tosi hyvä. Porukka on hienoa, mukavaa. Sillä porukalla on tosi kiva sitten aina tehdä myöskin niitä pitkiä päiviä. Näissä hommissa voi saada tosi hyviä ystäviä, eli-ikäisiä ystäviä. Ja vaikka kaikista ei tulisikaan niitä kaikkein pestiksiä, niin kun tulee tämmöiseen tapahtumaan, jossa on Punaisen Ristin ihmisiä, niin kaikki tuntee jotenkin kuitenkin olevansa niin kuin samaa porukkaa. Se on tosi tärkeää työtä mun mielestä. Suosittelen tätä muille sen takia, että siinä saa ystäviä, elinikäisiä ystäviä. Niitä tulee tosi paljon. Mulla on suurin osa kavereista SPR:n kautta hommattu. Mä oon saanut tosi paljon uusia ystäviä. Ja mun mielestä varsinkin siitä käsityökerhosta niin saa semmoisia voimavaroja siihen arkeen. Punainen Risti järjestönä edustaa tosi hyviä arvoja, jotka niin kuin kuuluisi olla tärkeitä joka ihmiselle. Ja täältä saa kavereita ja täällä on kivaa toimintaa. Tai vähintäänkin, jos ei ole kivaa toimintaa, niin siellä tapaa kivoja ihmisiä ja siitä tulee kivaa. Suosittelin sinällään tätä hommaa sen takia, että tää on paljon erilaisia hommia, mitä voi tehdä, pääsee kokeilemaan vähän kaikkea, mitä haluaa. Eli innostusta tarvitsee, sillä oikeastaan mitään muuta, se on se tärkein. Kyllä sieltä sitten tulee tehtäviä ja ystäviä ja ymmärrystä elämään ehkä vielä lisää. Tässä on monenlaisia toimintoja, mitä voi tehdä ja sitten just löytää samanhenkisiä ihmisiä, ei kun vaan mukaan.